Hiljaa hiipi tonttujoukot, tuo karkkipussit nuo. Lasten rakkaus, hellyyden, lasten sydän, kultainen. On joulupuu tuo, lämmin kultainen. Se valaisee kodin rakkauden. On joulu tuo rakkauden, on joulupuu tuo. Kultainen tonttujoukko hiljaa hiipii lasten kultaisiin sydämiin. He jakaa lahjojaan nuo ja miettii kynttilä sydämiin. Kuka lahjat kultaiset saa lahjat sydän. Kultainen on lasten riemun rakkauden joulu tuo. Ainainen. Ei itke saa, ei melota saa, joku voi tulla ikkunan taa. Joulupukki matkaan jo käy. No kuka saa ihania leluja nuo? Lapset saa aina keinohevosia nuo, aikuiset saa ihania lehtiä. On lämmin sydän aina, rakkauden, on lämmin sydän tuo. Rakkauden taikaporttiin ei itke saa, ei melota saa. Joku voi tulla ikkunalta, joulupukki matkaan jo käy. Joulupukki matkaan jo käy. Onhan meet korkeat mietokset, taas joulu, joulu on meillä. On lasten sydän tuo rakkauden. Oot aika porttien, on hanket korkeat nietokset, taas joulu, joulu on meillä. On lämmin sydän tuo rakkauden, on lasten kultainen. Lamin Christmas and you, lamin, lamin, tieni, you. Lam Christmas and sun, tieni, you. Lamin Christmas. Love me Christmas, love me Christmas, love me you. Kultaisia joulun tai kaurituksia lapsia perheille ja muille. Sotien veteraat ja ystävät kultaiset. Säveliäkin. Love.